No niin, se on jo ulos täällä taas ja tervetuloa uuden videon pori. Nyt sitten kotiin. Mä kävin tossa kukos syömässä pizzaa ennen kotireissua. Joo, olin ihan, oli ihan kiva siellä, paitsi en mä siitä esiintyjästä oikein tikannu, koska se oli mies, joka pukeutui naisessa ja se imitoi niin naisintyjiä. Esimerkiksi siellä oli Tsiikki, Vitinosti, Kaija K ja Sanni ja en mä sit muita tunnenut. Paula Koivuniemikin oli imitois. Muiten. Että joo, oli ihan kiva. Näin mun kavereitakin. Mitä on mun kanssa samassa koulussa mukaan kauan sitten. Kun mulla oli vielä koulu, niin siellä oli vanhoja koulun kavereita. Että näin. Mut joo. Nyt kotiin. Kannattiin mennä sinne. Näkee kavereita. Joo. Se oli jo yllätys. Yllätys oli, et näin kavereita. Että joo. Joo. En mä nyt kerran vasta kun kuvaa videota. Yks tyttö vaan Instagramista. Siis se on ihan melkä kaveri vaan. Ei tyttöystä vaan kaveri. Että joo. Tää video taitaa olla tässä. Toivottavasti te kuulitte edes jotain, kun tää on tuule. Mutta joo, se on heippa.